Ja näin, tervetuloa seuraamaan Final Fantasy 7 pelaamista, se on Rumutella morjensta. Ja viimeksi jäätiin tänne kauhukartanoon, tänne hotelliin vähän vaivautuneesti lähdettiin käymään nukkumassa, koska Gatesit paljastuu mahdollisesti myös vasteen tahtoaan Syndran agentiksi, vakoojaksi tai joku tollanen. Ja nyt se sitten meinas, ettäkö se on itekin tässä hommassa sillä vähän sen niin kuin pakotettuna völjysä, niin meikäläisten pitäisi mennä hänen pillin mukaan johonkin pisteeseen asti, että pystyy homman selvittämään, pelastamaan myöskin Syndran käsistä mahdollisesti olevan Marlenen. Ja joo, en tiedä, eikä siinä katsotaanko täällä mitään. Olihan siellä vaikka mitä, sillä on muun muassa eliksiir. Otetaan nyt se taskuun ja thank you very much. Ja eikä siinä seuraavaksi lähdetäänkin jatkamme ja katsotaan, mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Huomenta. What took you so long, Cloud? No, mulla oli tuossa alakuspiikki, se piti hoitaa. Eikä tuossa muuta ollut. Oh yeah, about the Temple of the Ancients. I think if we take the tiny bronzo east towards the sea, we should be able to find it. Okay. Well then, shall we get going? Who's gonna go? Aivan, joo. I want to go. I'm going for sure. Elikkä pientä valikkorallia heti näin jakson alussa nähtävästi tulossa. Meikäläinen pitää Cloudin Airiksen ja mieluummin otan tähän toistaiseksi Tifan tilalle Barretin ja ai niin, täällä ei oo mahdollisuutta käyttää tallennuspaikkaa. Tää PHS:llä olisi ottanut Juffilta ja Keitsitiltä nuo materiaat, koska Airista ei pysty vaihtamaan tässä vaiheessa, mutta vissiinkin, jos ei GP-tä saa yhtäkkiä hommattua, niin käväisen maailmankartalla hoitamassa se valikko Rialli ja tuun kohta takaisin ruutuun sillä, että meillä on Cloud Airis ja tosiaan Barret sitten valmiina lähtöön. Elikkä näin. Jodi, nyt on ryhmä kasassa. Meiltä löytyy tosiaan se Cloud Airis ja Barret ja samalla tutulla tyylillä Cloud hoitaa materiaapuolella puolustuksen enimmäkseen MP ja HP, Absorbit, Cover, Counterattack, Poison, HP plus Odin. Täällähän ei tainnutkaan tulla mitään muutoksia. Ei ainakaan muista. Tuuskin tuli. Sitten tosiaan laittoin sen uuden ostetun aseen Aurora Rodin Airikselle ja All Time sekä All Restore ja Barrier. En ole ihan varma, tuleeko hirveästi käytettyä, mutta hyvähän se nyt on olla siellä AP:ta myös keräämässä. Sitten löytyy Revive, Seal, Heal, ne tutut summonitkin löytyy täältä. Ja tosiaan Edincoatin laittoin armoriksi, niin kuin huomaa näistä uskomattomasta 7 materiapaikasta. Sitten viimeisenä, mutta ei suinkaan vähäisimpänä, löytyy Barretilla All Fire sekä All Ice ja aseessa Elemental Earth sekä Added Effect Long Range. Mä en ole ihan varma tästä Earth-materiaasta, kun mä laittoin elementaalina hyökkäämään. Mä tosiaan Long Rangeina varmistin tuon sahan, että se myöskin osuu niihin harakoihin sun muihin. Mutta en ole ihan varma tästä, että oliko se nyt seuraava elementti, mitä kannatti käyttää, niin Earth. Tai oliko viholliset maatajalle heikkoja. Mutta se selviää kokeilemalla. Ja summonina Shivako nyt ei muutakaan keksinyt, että pistetään Shivallekin vähän vielä lisää AP:ta tulevista taisteluista. Olikos muuta? Eipä muuta. Piti tosiaan käydä kierrostulla maailmankartalla, mutta ei se ole niin justiinsa. GP:tähän olisi voinut hankkia tässä myöhemmin nyt, mutta kun täältä nyt kuitenkin ollaan pois lähdössä, niin mitäpä sitä turhia. Ja no aivan, tuossahan lukee lattiassa, että shop. Ja jos on niitä GP, niitä gold pointseja, niin täällä voisi käydä ostoksilla jotakin pientä ostamassa. Tosin täällä nyt näyttää, että täällä ei ole myyjää paikalla. Vai onko? Onhan se täällä paikalla, sitähän minäkin. How's hanging bow? Miten roikkuu? Riippuu siitä, mistä roikkuu. No niin, welcome. Olisiko sulla sitten mitään täällä? Että tarvitseeko tulla uudestaan takaisin myöhemmin? Ei oikeastaan tavallisia itemeitä. Mitä saa periaatteessa halvemmalla ja helpommalla myöskin muista kaupoista ostettua, tai sitten jotkut viholliset saattaa pudotella. Mutta mitä se Keitsit sanoo? Tiny Bronzolla lähtee etelää kohti. Eiku hetkinen, mitä se sanoo?
Länsi, etelä, mikä, mihin suuntaan me lähdetään? Katsoa, jos se vielä tulisi tässä uudestaan vastaan. No ei näy. Okei. Okay. Onko täällä nytkään? Ei nytkään jostain tuttua tyyppiä. Jota ei ole vielä näkynyt, mutta jospa se joku päivä tuolla näkyisi. Mutta tosiaan alustavasti sinne Tiny Bronsonille. Ja olikohan matkan varrella mitään? Mitään. Ei ainakaan muistu mieleen, että olisi. No jos tuossa nyt jotakin tulee, niin sitten tietysti asioita kuvataan, mutta joo. Joo, terve, jatkakaa. Teillä tuskin on mitään uutta vieläkään tullut. Missäs meidän Tiny Bronch on? No tässä on ainakin tää bugi. Mutta se on tuolla kartalla näkyy toi sininen vilikkuva piste. Tää en tiedä näkyykö teille. Toivottavasti näkyy. Pitäis näkyä. Jaa. Mistäs kautta sinne päästään kiertään? Päästäänkö täältä? Jaha, ensimmäinen taistelu tähänkin jaksoon. What do we have here? Uusia tuskin, no en tiedä. Mutta tekee mieli käyttää Cloudilla summoni Odin! Steelbladed Sword. On tää niin siisti. En tiedä, kyllä tässä vielä tulee tuota niin muutamankin kerran Odinia käytettyä ja pidettyä Cloudilla, että saa jää mahdollisimman paljon AP:tä. Saa jää se 5 tähtiä Odinille, on sen verran hyvä summoni. Come on! Do it! Now! Jokaiselta pää pois hartioiden välistä. Mahto. Thank you very much. Mutta nyt. Joo. Jossakin tässä pitäisi olla se, mistä pääsee... siinä. mistä pääsee oja ylittämään, elikkä tuo. Ja... Tiny Bronchio. Joo, tiedetään. Nämä olisi voinut tutut maisemat periaatteessa leikata pois, mutta hei! Kuka näissä maisemissa ei tahtoisi seikkailla? Come on, man! Ja lisää porukkaa! Mitäs nyt? You guys again! Tavallisella hyökkäyksellä pääsee. Katsotaanpa minkälainen chainsaw hyökkäys on. Varmaan ihan samanlainen, mutta se taitaa mennä lähelle. Huita semmoa. Pitääkö paikkansa? Joo, pitää. Ei käytetä vielä missään nimessä. Airiksata noita limittejä. Mutta se pitäisi laittaa sinne limit level 2 takaisin. No seuraavassa taistelussa otetaan yksi ilmanen parannus ja sitten vaihdetaan Airikselle takaisin se. Mikä se nyt oli taas? Joku Earth. No, nyt pitää luntata. Ei muista. Katsotaan, mikä se oli. Breath of the Earth. Jostain syystä rupes miettimään, että joku Voice of the Earth, mutta nö. Ja sitten ollaankin... Täällä Redin... Huudeilla. Sanottaisiko näin, vaikka he on vaikka huudeilla. Mutta ei tässä enää kauan meni päästä... Uusille maisemille ja mannuille. Ja mitäs nyt te tulee? Okei. Katsotaanpa. Big Shot vaikka sinne. Yksihän sieltä lähtikin jo pois. Nyt taitaa lähteä toinenkin. Come on! 2900! Halleluja! Herra mun päiviä, kun tuli paljon damakea. Healing Wind käytetään noihin 2. Voidaan sitten tämän taistelun jälkeen tosiaan vaihtaa. Saa parret, mutta ainakin... ja Cloud myöskin tuo HP täyteen. Come on! Yeah! Oli hyökkää. Ai. Expa. Okei. Okay. Hyppärään, thank you. Ja nyt tosiaan se limit-vaihtaminen tehdään tässä pikaseen. Tuolla. Ja... set level 2. Yes. Breath of the Earth. Nyt ainakin odottamassa.
Sehän olisi pitänyt jo kyllä näyttää aika paivoja sitten, mutta eihän sitä onnistu. Kyllä tässä on vielä aikaa riittää. Ja tuota niin, tarvitseeko meidän käydä missään saikkailemassa tämän kummemmin? Ei kai meidän tarvitse. Okei. Ulostautukaa autosta ja menkää lentokoneeseen. Nyt vaan pitäisi löytää reitti tuonne. Pääsisikö tästä? Ehkä. Pääsee, okei. Mutta minne tää johtaa? Se johtaa tänne, joo. Oi, melkein niinku vesi puistoissa, Serena, mutta en ihan kuitenkaan. Hetkinen, mikä tossa on? Mikä? Mikä tää on? Onko tää... Tää? Miksei nyt muista yhtään? Ollaanko tuolla vielä käyty? Ei varmaankaan. Chocobo-jalanjälkiä, yeah. No, niitä nyt ei vielä lähetä tutkia. Tuolla on Cold Saucer. Joo. No, mikä tää on? Käydään ihan pikkasen derppaile. Mikä tää paikka on? Hello. Lyö tyhjiä. Missä minä olen? Hyvää päivää. Oh, another customer. You sure picked that out of the way place, but... Joo. Saat niinku myyt täällä jotakin. But if it's the keystone you're looking for, too late. Don't have it. Keystone? What? You didn't come here for that? Keystone is the key that unlocks the gate to a very old temple somewhere. You're not going to believe your ears, but I heard it was the Temple of the Ancients. Älä nyt, ootko tosissaan? The Temple of the Ancients? Oh, don't take it seriously, it's just a legend. Joo, varmaankin jotakin. Niin, legendoja. Joo, no niin, tähän on mukava kuitenkin kertoa. Olisiko sulla mitään muuta mahdollisesti myytävää? Oi, kuuntele minua. What? Where is the keystone? Where is the temple? Let's change the job. Mikä? Subject. Never mind. Okei, sulla ei ole sitten mitään myytämää. Ikävä kyllä. Mä käyn kahta, olisiko sulla täällä mitään dyykattavaa. Eihän täällä... Hey, don't just come parking in here. No, sorry. Ei sitten. Hehehe. Sielläkään ei oo mitään. Voi röhän. No ei sitten. Mä täältä ois saanut tietää tosta keystoneista. Okei. Joo, hyvä muisti se on. No mutta... Somewhere. No tuohan meitä auttaa paljon, kun me tiedetään, että Temple of the Ancients is somewhere. No jossakinhan se täytyy sillä olla. Mutta mistä sinne somewhere päästäs? What? Näettekö tuolla kaukana horisontissa tuon pyramidin? Could it be? Mennään katsomaan äkkiä seikkailemaan. Voisiko se olla tuolla? Täällä varmasti tulee uusia vihollisia, eikö tulekin? Otetaan äkkiä yksi kierros, jos tulisi uusi vihollinen. Come on. Tu. No niin, ja sitten mentiin. No mitäs täällä odottaa? Uuden näköinen lohikärmetyyppi. Mikäs? Petrified Frog? Joku... Oliko? Muutatko sä niinku sammakoksi samalla? Voihan. Elämänkaru, kävitkö teit mukavan tempu? Saat parret nyt käyttää ihteis niin aluksi täältä vaikka... Missä soft? Siellä. Käytä soft ihteis. Niin, että ainakaan kiveet. Sammakkona ei yhtään haittaa oikeastaan paremmalta näyttääkin. What? Mutta... Aerisan pisti 300 ylitä. Katoohan tytty. Mutta ei ainakaan kiveety nyt. Se on ihan hyvä. Melkein level up. Ihan pikkusta vaille. Remedy! Well, thank you. Mahtava. Nuo puottaa remedyjä. Suht helppoja vihollisia, mutta... Erittäin hyvä itemin puutti. Koska... Missä se on? Where are you? What? Nyt tässä meni jo huti. Tuos. Remedy. Cures abnormal status. Elikkä... sama kuin Breed of Earth, mutta... itemin muodossa. Oliko se nyt Breed of Earth? Sanoinko minä taas jonkun väärän? Mikä se on? En minä tiedä. Breed of the Earth. No niin, sitähän minäkin. Kyllähän minä sen tiesin. Vaan tota niin... Joo, eikä sinne lähdetään mehtään. Mennään mettään, sieltä ne ei meitä ikinä löyä. Alright, stuts. Sinister music, mahtavan kuulon. Yksi asia, jolle tuota niin...
tai oikeastaan tiivistetään yhdeksi asiaksi. Final Fantasy-peleissä olevat musiikit on kyllä löytänyt kaikki kyllä meikäläiseen sydämeen tiesä. Muun muassa tämä on yksi niitä hienoja, hienon kuuluisia. Mikä sulle tuli? This is the Temple of the Ancients. Joo, mutta miksi sä... I know. I feel it. The knowledge of the ancients floating. Onko sä kunnossa, Iris? You could become one with the planet, but you're stopping it with the strength of will. For the future. For us? What are you saying? Do you understand? Oi, Iris! Odota! It's dangerous to go alone. You're uneasy, but happy. Täh? Because I'm here. I'm sorry, I don't understand. En kyllä minäkään nyt ymmärrä, onks sä kunnossa? Häh? Siellä on kaapuäijä. I want to go inside. Onks sä nyt ihan varma? Okei, mennään vaan sisälle. Perhana, justiinsa. Hetki pieni puhelin soi, minä tuun ihan kohta takaisin. No joo, sori tuosta puhelusta, mutta nyt on sekin hoidettu, päästään jatkamo. Ja mä katsoin, mitä täällä odottaa, täällä on tää kaapumies. Oi, ylös sit. Black materia. Oi, mitä siitä? Look! It says number 9, he's at the door on his neck. No niinpä oli. Numero 9. Ja nyt se... teki jotain ihmeellistä. En tiedä. Häh? Cheng! Hey, it's Cheng! Ja se on... Onko se loukkaantunut? Cheng, what the text? I've been had. Had it rough? Rankka ilta. It's not a promised land Sephiroth is searching for. Miten niin? What are you talking about? Sephiroth is inside! Look by yourself. Damn! I think Arisco was the first start of my bad luck. The president was wrong. You're wrong. The promised land isn't like what you imagined. And I'm not going to help. Either way, there was no way Shinra could have done. Pretty hard sounds like something you'd say. Okay. Mitä? The keystone. Place it on the altar. Jaa, no selvä. Me vissiin sitten jatketaan tästä. Sä jäät tänne ottaa vähän se lepi ja rentoutumaa. Okei. Okay. Oi. Iris. You crying? A thing with our enemy, the Turks. But I've known him since we were little. There's not a lot of people I can say about that. That about, in fact. There are probably only a handful of people in the world who really know me. Oh, okay. No, vaikka se meidän vihollinen onkin, niin silti tuntee pientä sääliä tyyppiä kohtaan, kun sen verta huonossa kunnossa. Let's put the keystone in. Like that? Mielenkiintoisen näköinen avain, mutta joo. Ja sitten, oliko tässä joku salaluku? En tiedä. No, vissiinkin valuttiin lattia läpi, ainakin siltä se näytti. Voi ei. Tämä paikka. Leikkaa, liimaa, askartele, nightmares. Words, feelings, so many of them here. Koska tää paikka on sokkelo. Niin kuin näkee, tää on isolla S:llä sokkelo ja alleviivattuna. Damn! So this is the Temple of the Ancients. Joo. Ja mahdollisimman monta aaretta haluan, mutta ei mitään muistikuvaa, miten minkäkin täältä saa. Oh man, you gotta be kidding, this makes me dizzy. Joo, pää kyllä menee sekaisin, kun tätä alkaa kahtomaan. Cloud, I know it's going to be tough, but... Don't give up, we can do it, we can do this! Joo, ja sä voi mennä kyllä loppupäivä, mutta se on justis. Ja... täältä ei tainnut päästä minnekään. No, eihän täältä pääse minnekään. Ja... jos tässä nyt uusia vihollisia sattuu tulemaan, niin meikäläinen näyttelee niitä sitten... sitä mukaan, kun niitä tulee, mutta muuten on... että joka ikisen muun taistelun leikkaan pois ja pyrin vaan yrittämään nyt ainakin saada nämä aartet täältä ennen kuin lähdetään
lähetään johonkin suuntaan. Suuntaan taikka toiseen. Sen näkee sitten, että mihin suuntaan. Mutta joo, eikät siinä. Aloitetaan pyörimään täällä. Pörrämään, sumppamaan. Nyt saatiin jo ensimmäinen. Trident, muistaakseni. Kyllä, Trident. Sinille uusi mahtava ase odottamaan. Ja sitten... Päästäänkö me... tuosta me päästään ylös varmasti, mutta... Päästäänkö me mistään alas? Ei ainakaan tuosta. Eikä tuostakaan. Okei, no mennään ylös. Minne me täältä... Täältä... Häh? Sealed. That sound brings back memories. Elää nyt kehtaa, että se on... Jotenkin niinku lukittu vastaava. Ah, nyt saajan täältä toinen. Turboiter. Joo, ei ihan mitään myös haen. Tridentin lisäksi. Ah, tuolta päästään ylös. Tästä päästään taistelemaan. Ja varmasti tulee uusia. Veikkaisin ainakin. Joo, jotakin... Jotakin heinäsirkkoja, en mä tiedä, rukoilijasirkkoja, I don't know, man. Ja ne putos aika helposti. Tai ainakin tuo yksi putos. Come on, Claude. Ai, sehän oli helppo kierros. Ja sitten... level up Aerikselle, thank you very much. Helekkarin pieni määrä kilejä, mutta parempi sekin kuin ei mitään. Ja... Joo, okei. Okay. Missäs minä oon? Ah, täällä, okei. Okay. Koska tuolla nyt on ainakin joku tavara, potion, ei tuo potion oo, potion, mind source, thank you very much, mutta, mitä, missäs me nyt ollaan, oi, me ollaan jo täällä, ei vielä tänne tullut, tuolla on vielä tavaroita, jotka meikä tahtoo, mutta miten mä ne saan, niin, now that's the question, takaisin alas, eikä se muu auta, mutta nyt ainakin tietetään tuonne reitti. Joo, se onkin oikeastaan ainut reitti tällä hetkellä, minkä tietää. Tuollakin on joku tyyppi. Sitten tuolla näyttäisi olevan joku materiaakin. Joo, samat rukoilijasirkathan siellä oli. Mutta päästäisikö tästä? Tästä päästä. Ei, vielä taistellaan. Okei. Okay. Kaksi kiutta vihollista, tommonen sammakko. Ei, joka lyö. Ja muuttaa meidät perhana sammakoiksi myös. Ai. Eikä. Onnistuuko summoni sammakkona? Aihän se onnistuu. This might be bad. Okei. Okay. Mitä tapahtuu? Miss? Eikä onnistunut kivetyskään, joo. Ja siltikin vielä lyö niinku badass tuo Cloudi sammakkona yli 100, niin ei se mitään. On se parempi kuin ei mitään. Ja muuttakahan meidät takaisin. Kiitos, sieltä tuli ainakin yksi. Froxon, hei, älä nyt vihti. Tähän menee ihan sammakko taisteluksi kohta, kun tuo hyvällä tuurilla tuo lohikärme tuosta potua. Tai mikä lisko onkaan. I don't know, man. I don't know. Ei, hyvä Cloud. Mikään ei pysäytä sinua. Ei edes sammakko. Ja, no niin justiis. Sammakko mähinät. All right then. Ja nyt kun parretkin nukkuu. Come on, Cloud. There are no match for you. Niin. Yksi pois pelistä jo. Hiasta. No, mutta eihän tässä kiirekkää. Ja, älä nyt kehtaa. Nyt tekö kaikki kolme nukkuu? Joo, okei. Frog slap. No niin, ylös sieltä. Finish him! Yeah, hyvä Cloud. Thank you very much. Joo, ihan jees sammakkona olla. 1280 expaa ja... Impaler? Mikä se on? Katsotaan se vielä tässä. Jos se löydettäisiin niin pikaseen ja... Sitten etsitään tiemme tuonne uuden aarteen tykö. Mikä se oli? Impaler? Joo, eikö se ollutkin? Se on joku... changes one opponent to a frog. Se on tommonen heitettävä... itemi, pussukka, whatever. Joo, tulehan alas sieltä.
Älä jää siihen könnökseen kiinni. Rocket Punch. Kuulostaisi, että se on jälleen uusi ase. Mutta sitten pitäisi vielä löytää lisää reittejä. Älä jää kiinni. Mitä? Mikä tämän tarkoitus? Okei. Täältä päästään tänne. Hakemaan tuo materia. Oh yeah! No niin. Sitten vaan vielä tuo jollain helekkarin tavalla tuo yksi arkku tuolta. Älä jää siihen köynnökseen kiinni. Hirviä. Lucky Plus Materia. Thank you very much. Ja sitten alaspäin takaisin. Ja mistä tonne pääsee? No, Cloud, lopeta tuo helekkari. Ei oo, tutun näköiset naamat siellä oli vastassa. Miten tuonne pääsee? Somewhere around. Hetkonen. Ei sinne kyllä täältäkään tainnut päästä. Ei, kun se kiertää tänne taakse, okei? I am lost. Täältä kenties jostakin? Ei, okei. Kierretäänkö täältä minnekään? Kyllä täältä jonnekin kierrettää. Meitä? Täällä tulee kivenmurikoita ohtaa. Really? Okei, ei ihan vielä tänne. Yritetään vielä löytää tuo... yksi tuolta. Tuo arkku. Sinne reitti. Koska. Voisiko se olla, että se menee tuon kautta, missä äsken käytiin? Maybe. No yritetään, eikä se haittaa. Mutta... wow! Mikäs täällä nyt tosta meininki? Okei. Varmaankin tuohon eka. Tai sitten ei. Oh no, I'm dead. Moro, Cloudy. En ollutkaan kuollut, ää? Missä kohti? Ai. Yritetään... tuossa kohti. Tää on vaikeampi, miltä tää näyttää. Kauhe! Muistanut yhtään tätä! Ja vielä kerran! Ja vielä kerran! Huhhuh! Sehän oli tiukilla. Niin, morp-materia, kiitoksia. Ei se vielä siihen loppunutkaan, perhana soikot. Oho, sitten vähän se hengähettää. Mihin kohti osuu tuohon? Mihin seuraava osuu samaan kohti? No ei. Tuo osuu. Nyt vissi osuu tähän. Eikö se osukki? Joo. Ei, Cloud, älä kuole! Ai, älä vie mennessäs. Tuo ainakin osuu. Hyvä. Come on, you can do this, man. Vielä vähän matkaa. We did it. Joo, siinä oli kyllä Indiana Jones-meininkiä ainakin jollakin tavalla. Joo, kiitoksia. Nyt te voi rauhoittua. Joo. Everyone all right? That sure took us a lot out of us, joo. Kyllä se siitä. Minne sä menet, Iris? Oh no, Cloud, go quick! No mutta... hurry this way, niin mutta kun tuolla saattaa olla jotakin. Höh. Come on. Mikä hätänä? It's full of knowledge of the ancients. Älä nyt. No, not knowledge. Consciousness. Consciousness, vissiinkin. A living soul. It's trying to say something. What is it? Tell me! I'm sorry, I don't understand. What? Say what? What is it? En minä tiedä. Danger. An evil consciousness. Evil? Show. You're going to show me? Mitä se nyt meille näyttää? What's going on?
going on? What's going on? Okay. Wait! Luke! It's showing us! No, mitä se nyt meille näyttää? Siellä on... Hetkinen, Elena nyt ainakin. Onko... Huh? Cheng? Ah, Cheng. What's this? Can we find the promised land with it? This? Onks tää seinämaalaus? I wonder. Anyway, we have to report to the president. Okay. Be careful, Cheng. Yeah. Hey, Elena. How about dinner after this chop's over? Thank you very much. If I may be excused. Okei. Okay. Joten. Is this the promised land? No. It can't be. Sephiroth. Varo! Cheng! Oh, no. Sephiroth! Ah, so you opened the door. Well done. This place? What is it? A lost treasure house of knowledge, the wisdom of the ancients. And I am becoming one with the planet. One with the planet? What? You stupid fools. You have never even thought about it. All the spirit energy of this planet, all its wisdom, knowledge. I will melt with all. I will become one with it. It will become one with me. You can do that? The way lies here. Only that awaits you all. But do not fear. For it is thought that a new spirit energy is born. Soon you will live again as part of me. Yes. Yes. Did you see it? Kyllä näin. Yeah, I saw it. Where is that room? The pictures on the wall. Almost there. Sephiroth is here, right? No matter what he thinks, it's going to the end here. I'm taking him out! You mean we are, right? Kyllä. Nyt on aikaa lähteä ja etsiä tuo paikka ja ottaa se pirut. Siellä se on. Mitä sinä teet? Lähdetään etsimään tuo paikka ja otetaan tosiaan taistelu Sephirothia vastaan. Se what? Forget it. En nosta mitään. Kävä sen pikaisen täällä kahtoon. Olisiko täältä löytänyt tien sinne arkun tykö? Vai? I am the Time Guardian. Ye who seek the knowledge of the ancients, I control the time. Select your path. Move it myself, ja... It is time you may proceed. Joo. Mutta en mä halua vielä. Sieltä ei päässyt hakemaan sitä arkkua, okei? Okay? Mistä sinne pääsee? Tää on se nyny-tyyppi, okei. Okay. Tuonnekin tullaan menemään, mutta ei ihan vielä, koska... Pakkohan täältä on löytyä reitti. Tuo yhden arkun tykö. How do I do this? Tuolta näyttäisi, että menee yksi reitti tuonne. Mutta mistä? Mistä? Lähetäpä takapakkia ottamaan. Ei. Ja sitten taistellaan. Ehkäpä tuota kautta. En tiedä. En todellakaan. Cloudi, lopeta nyt herranen aika. Todellakaan en tiedä mistä. Täältä pääsee kyllä tänne, mutta
Siis on pakko olla tuolla joku reitti, joku kohta, missä pitää painaa oikeassa kohtaa action-nappia, että joku ovi tai vastaava aukeaa. Eikö ookki? Se on pakko olla. Muuten alkaa ideat loppua. Tämä on melko head-scratcheri, mutta... Cloudy! Älä nykii siinä viiniköynnyksen kohdalla. Taistelu vielä taistelun jälkeen. Come on. Ei, kun se kiertää tänne. Ja tiuku reppii sitä mallia, että taas taistellaan, No ennen kuin rukoilija sirkat meikäläisen esti tuossa ja tuli taisteluun, niin kahtoin kellu, että tiuku reppii sitä mallia, että Final Fantasy 7 pelaaminen laitetaan hetkeksi paussille. Ja tästä lähdetään Juonen kanssa jatkamaan sitten ensi kerralla Final Fantasy 7 pelailussa. Ja pyritään saamaan tuo arkkuki tuolta jollakin helekkarin konstilla, mutta joo, kiitoksia seurastanne tältä erää, Remukit, kuittaa, over and out.